Jesus, that was close. They must be worried about Frank if they're driving him around in an armor-plated car. Well, I'll follow them and see where they're headed. No niin, tervepä terve arvon katseet. Se on Tigru 2 täällä ja... Joo! Mä taisin mennä itseasiassa väärään suuntaan. Niin, joo. Tervepä terve vaan, mafian parissa jälleen kerran ja tossa oli vähän pientä kertausta, että mihin jäätiin. Eli... Frankhän meitä petti ja... Oli antanut jotain kirjanpito lappusia kirjasia todistusaineistoksi on nyt ilmeisesti niin kuin Eurooppaan lähdössä niin kuin karkuun ja häntä pitäisi tässä vähän niin kuin jäljittää ja tosiaan tässä tulee mihin viime kerralla jäätiin, eli mitä eikö se ole enää täällä, goddammit. Eli siis tietenkin eeppinen koiramies, mutta se on tämän lähtee jonnekin muu. Joo, siihen koko peli meni ihan rikki sen takia. No joo. Joo, tosiaan puoli tuntia tänään olisi tarkoitus vaan pelailla tällä kertaa. Aika monta kertaa ollaan kyllä tätä mafiaa pystytty tunnin verran pelaamaan, mutta tänään ei ole se päivä. Ja joo, synttäritkin on tänään, jöi. Sen kunniaksi vähän video tulemaan. Vähän jotenkin, emme tiedä. Jotenkin vähän jäissä tänään vähän niin muutenkin, joten tästä ei varmaan kovin kummasta tuu. Eli ihan hyvä varmaan, että pidetään vaan tämän puoli tuntia tällä kertaa. Mutta aika jännä, että tämä auto ei niinku ole mitään niinku markkeria siihen, kun viime kerrallahan me se kans pääs meitä karkuun, kun me eeppinen koiramies vei mielenkiinnon. Ihan ansaitusti en. Okei, airport. Airport, eli lentokentältä. Se nyt vaikuttaa ihan loogiselta paikalta, jos Eurooppaan ollaan menossa. No, voi herran jumala, että sä et voi kääntyä noin. Kakkosvaihetta pukkaa tässä tällä viikolla, niin on taas vähän tullut enemmän ajeltua. Niin ei saisi noin kääntyä. Come on. You can't hide from me. Miten nää ajaa täällä? My lord. Sehän nyt sit siihen. Miksei? Eli joo, off the map. Mä nyt en tiedä, voiko mä mennä ihan ton lähelle, kun täältä on tavallaan niinku varjostus. No niin, ja siellä törmää. Varjostuskeikka, niin eikö siinä vähän niinku ideana, että se Lost Heaven Airport edellä ole vai niinku, toihan tulee pommikone. Miksei? Finnairin uusin hankinta. Get rid of the cards, acquire the account books from Frank and then liquidate him. Saatiin onneksi saves. Oh, herra jumala. Sä tulit päälle. Joo, eli ampumissessio ja joo, siitä se kyykistyi, niin saadaan vähän... Ah, okei, sä oot siviili. Mitäs juokset sieltä? Okei. Tää meni. Noniin, tappakaa. Kill me! Ai sitten. Miks tää ei osu mihkään? The maze. Bullet to the face! Amazing. Joo. Yritetäänpä sitten tuota. Siinä on ikävästi 95% helttiä vaan, kun mä vähän feilailin tuon auton kanssa. Mut on vaan Coltti ja tää shotguni. Ja toi shotguni ei oikein nyt niinku toimi, kun saa mun siviilin. Mä kostan sen, koska mä oon mafioso ja mä välitän siviileistä. Älä ryömi siinä, kuole pois, paska. Tuolla nurkassa on yksi. Se vähän jännittää mua. Noin. Sitten käydään nurkkamiehen kimppuun. Aa, siellä oli vielä yksi! En tiedä mikä se ääni oli pahattu. Missä siellä muka vielä oli yksi?
Siellä piru vie koko. Reveal yourself. Come on. Kyllä! Frank! Stop right there, criminal scum! Okei, me ollaan kyllä kaikki criminal scumia. Frank, here's Tommy! Onko se Frank? Miks se seisoisit vaan siinä? Ah! Mitä? Et sä voi ruveta ampumaan. Et sä voi tehdä noin. Mä haluan sun aseen. Thompsoni. Kyllä! Perinteinen gangsteriase. Nyt nää kyllä karkas. Ah shit, muuten nyt mulle tuli muuten mieleen, että tuleeko tässä joku lentokoneskenaario. Se olisi aika eeppistä. Tosin musta vähän myös tuntuu, että... Okei. Okay. Että se olisi myös aika vaikee. Ah, mitä, missä? Get your fuck over here. 3. Joo. Et sä nyt voi... Siis mitä? Get the fuck out of here, nigger. No joo. Piru, et nää on kyllä vaikeet nää... ampumisskenaariot. Toi auton laajaminen nyt jotenkuten jo rupee sujuu. Tää on vielä vaatii vähän tota oppimista. Nyt varsinkin kun on vähän pikkasen taas taukoa ollut. Tää oli ihan hyvä taktiikka aika pitkälle. Eli noin eka sitten. Siis mitä sä nyt rupeet sieltä hei nyt tekemään rickrolleja? Never gonna give you up. Never gonna let you down. Hei, nyt pysyt rolli siellä. Rölli. Siis eikö se ollut tää, joka ampui? Okei, ei. Kuole sinä. Mitä? Oli se. Sitten ilmeisesti loppu panokset, niin se tuli niinku... Tysonina siellä. Aaaa! Kun loppuu panokset, onks sulla... Ei sulla mitään. Come on, open the door! Mistä on toi vielä? Eeppinen pyörähdys. Kyllä! 62! Mä paremmin kuin viime kerralla, mutta ei vieläkään kovin hyvin. Mä en tiedä, että kuinka kiirettä tässä nyt pitäisi pitää, mutta mä haluan kyllä... Ei, first aid kit! Kyllä! Kyllä! 100! Kyllä! Thompsoni! Mä nyt kyllä luuttaan ihan rauhassa. Toivottavasti tässä ei tule jotain game over. Joo, siinä on toinen pyssy. Mä tää nyt kyllä Thompsonin. Ja. Pitää nyt vähän niinku... miksi sä seisot tässä? Don't do it! Tuolla olisi auto. Vai siis tuliks tosta jotain väkeä? Ei. Sinä oot siellä. Epic Rickroll. Nää vetää kaikki tällaisia Rickrolleita. Never gonna give you up. Hey, never gonna let you down. Hey. Never gonna come around and desert you. Ja sit tää tulee... Sinä nigger mies mennä pois. Okei, ai sä oot siinä, mä annoin sut ihan täysin. Piru vie! Se nyt meni ihan perseelle. Joo. Etkä ammu sitä tynnyriä, musta tuntuu, että se saattaa räjähtää. Okei. Lataa sinä rauhassa, mä tapaan sut sillä aikaa. Huhuhuh. Joo. Mä luuttaan teijät. Kolttii kuteja. What? Suohan on... No niin. No ei tässä kyllä hirveästi. 8 panosta. Tästä pitää koko ajan varuilla. 58 helttiä. Mä nyt en tiedä, onko se nyt hyvä vai huono. Riippuu kuinka pitkään tää jatkuu. Mihin ne meni? Where are you? Mihin ne muuten oikeesti meni?
Ei tuolla näyttäisi olevan mitään, että meni varmaan ainakin tänne. Eiku niin, niin eikös ne kääntynyt vasemman? Miksi mä en... Niin, en tii. Ilmalaiva! Ah, oh, shit. I see an epic scenario in my eyes. Air school. Mulla ei niinku mitään hajua, että pitääks mun mennä tän. Entäskö mitään game overia kattu? No käytään kurkka. Käytän kurkka. Zeppelini vai mikäs tää nyt on? Led Zeppelin. Kyllähän tää nyt on pakko olla liittyä johonkin tähän tehtävässä. Ei nyt vaan näyttää sille. Täällä on meillä eeppinen Zeppelini, mutta tää ei liity mihinkään. Mitä nyt ainakaan näy ketään? Joo. Päästäänkö me sisälle? Se on lukos. It's locked! Ei mennyt. Mut sinne kuitenkin pääsee varmaan joskus, kun se on nyt lukos. Mut, ei täyt niinku... Ah. En tiiä. Ah, no niin, siellä on ainakin porukkaa. Hello. Mikä? Ei. Osu. Panokset. No niin, huhu. Mistä sä tulit? 33 enää. Saatana vielä. Niin, mä mietin, että jos mä pistäisin tota halki poikki ja pinoon, mut. Mun on muuta pakko kokeilla, että... Ei, nää ei räjähä. Joo, selvä. Mihin ne ois voinut mennä? Mikä tää? Joku ampuu. Täh! Mistä mua ammutaan? Tuolta! Jumalauta! Tuolla on se venemyi. Mä otan Coltin, koska... Nyt on helttiä sen verran. Okei, se on joku sniperimies. Mä otan, että se... Emme mitään ota. Die, you son of a bitch. Kyllä. Kyllä se kuoli. En tiedä. Käydään tsekkaattaa lentsikka täältä. Mä itseasiassa... Niin. Mä otan tää... Jumppaan mun kaaraan, eli jump in my car, niinku. Hassehavit... No niin, täällähän nää on, voi herra jumala. Kait. Mä otan kyllä silti auto ja lähden sille... Jyräämään, kun mun tota helttiä niin ikävä vähän. Se saattaa olla, että tää auto nimittäin tästä niinku tuli ihan tarkoituksella tähän. Joo. Käytä pikkasen tsekkaa täältä. Ei oo ketään. Tää nimittäin vähän näyttäis sellaiselta, että tässä on nyt joku jotain menossa. Siinä nyt on noin nimittäin noin, eiku ei itseasiassa ookaan. Mä en pysty varmaan juttelemaan teille mitään. No, en mä teitä ammu. I'm a good guy, you know. Ei, täällä ei oo ketään. Mut se ois kyllä voinut niinku... Tai mä luulin, että se ois ollut sellainen niinku... Aikarajaskenaario, että... Sitten ei ois saanut päästä liian kauas.
Ai niin, tuohan näkyy meidän tutkasporukka. Eikö? Vai mitä noin? Näinhän se... Niin. Tää on kyllä jotain hyvin mystistä. Oho, oho, oho. Come on, mihin sä edes osuit? En tiiä, en tiiä. Miksi tää pitää olla näin hankalaa? Mä nyt edelleenkin... Mä et voi sanoa himottaa, mutta toi... Zeppelin tuolla. Siis mietitään nyt. Me juostiin tän läpi, tai siis ne juoksi. No, mekin tietysti. Mut. Ja mun mielestä ne vielä kyllä kääntyi tästä oikealle. Siis vasemmalle. Kyllä, tiedän vasempani oikean. Siis niin. Ja se kuitenkin niinku lentoo yrittää. Pois täältä. Aa, okei, okay, hello! Hello, hello. Aha. Sä et sit halunnut pit... Joo. No niin, löytyyhän se. Joo. Okei, okay, sä tuut sieltä. Mutta jos shotgunia enää, niin se vähän Perkele, nyt kuolla, ei voida selvitä hengissä, ei voida selvitä hengissä. 1% vielä hengissä. Ei, toi on vielä vihulainen, Eikö ookki? Oo. No niin, ja 30 patia tää se ehkä historian paskimpaa aseeseen taitaa olla. Osu. Huhhuh. Toivottavasti nää on viimeinen tyyppi ja mä... Vähän nyt kyllä... Mikä ihme... Kiinalainen... Trapetsitaiteiden hyppy se oli. Come on. Mun olisi yksi vaihtoehto kyllä lähteä niinku autolla. Autolla yrittää jyräämään se. Mä jätän itselleni... Joo, mä yritän vielä nää 6. Joo, nää ei kyllä osu nyt yhtään mihkään. Hetki pieni, mä lukasen viestin. Joo. Eli joo. Eli saatan kyllä itseasiassa keritä tunnin verran pelaamaan. Sellaista tietoa tuli vähän sieltä, että... Et. Joten mä lähden nyt kyllä ihan niinku... Like a boss. Mä en tiedä, pystyykö tässä pelissä autolle tappamaan ja se todennäköisesti kerkee ampumaan, mutta... En tässä paljon muutakaan vaihtoehtoa. Here we go! Puti tais mennä. Uusi kierros, ei mitään. Kyllä, se juoksee niinku boss mua päin vaan. Kyllä, tais kuolla. Mä en luota siihen ihan vielä, joten... Kyllä! He's dead! Ja... Your weapon is fully loaded. Mikä mun weapon on muka fully loaded? En tii. Siis mitä tää nyt on niinku tapahtuu? Mikä tää on se situation? Kun siis ei tää nyt niinku... Frankkiäkään näy. Vai onks tää niinku joku, että tässä pitää niinku tiettyä reittiä mennä ja sitten täällä aina ilmestyneet vihollisiin?
että se saattaa myös olla sellainen. Eli jos nyt mennään tonne. Tänne. Sehän nyt olisi niinku looginen reitti tuolta. Mutta pelit eivät ole aina ihan loogisempi. Joo. Sinne ei pääse. Tää takana tuskin on mitään. Joo, ei. Ja mietin, että mä en kyllä tätä taida saada. Ei, se on lukos. Pitääks mut uskoa, että se on lukos? Open the door! Ei, kyllä se on lukos. Se on niin lukos kuin voi olla. Ja sama juttu. Sen nyit sitä päätä kuin minkäkin puluu, mutta se nyt ei vaikuta asiaan mitenkään. Jopas nyt on kinkkistä. Tää nyt on pahoittanut vähän tällaista pyörimistä. Se on tää blindipelailujen... Jos suolaksi haluaa näin vitsikkäästi kutsua, niin... Mut siis... En tiedä, mitä onks niinku... Jos mä nyt kuitenkin käyn vilkaisen takaisin täällä sisällä. Mä en kyllä keksi mitään järkevää syytä, miksi se nyt olisi tänne takaisin mennyt tai että täällä olisi mitään, mutta... No siinä onkin shotguni. Kyllä se mulle kelpaa. Tää pikkasen olla niinku varuilla, että onks tää vielä... Ota se shotgun. Mihin se... Siis... What? Okei. Miksi sä tiputit sen? Why did you do it? Noni. Sinne ei oo mitään. Sulle ei oo mitään. Täällä ei oo enää mitään. Pääks mä tän? En. Kuka sä oot? Mä et sä tiedä itekään. Soitaks mun puhelimella? Joo, ei. Joo, alkaa nyt hiljaa. Täällä ei oo mitään. Mut nythän mä oon niinku käynyt periaatteessa kaikki läpi. Pitäisikö mä nyt niinku ottaa ihan reteesti save-alusta ja mennään uudestaan ja jos selviäis tää homma sitten. Siis täällä oli vihulaisia. Sitten täällä oli. Mä en muuta tän sulle yrittää jutella. Jaha! Se oli Fre... Siis... Tom. Frank, the Don sent me. And you know why. I know why. I know. I don't get what happened to you. I thought you were my friend. I'd have never guessed that something like this would happen. Why the hell did you do it? Tom, I couldn't go on this way. Too many people have died lately, and I don't have the stomach for it. It used to be different with the Don in the old days. Maybe I'm just getting too old. Tom, this is a war and I don't want to fight anymore. I got a child and I thought I'd finally get some peace. You couldn't have done this some other way? You didn't have to sell us out. They came for me and I had to surrender. They have my wife and daughter, Tom. If I don't give them the books, they'll kill them. Before, we used to solve things like men. You, Paulie, or Sam, we'd get them back. But I can't take that risk this time. I don't want to lose them, Tom. I can't live without them. They told me if I did what they wanted, they'd release them and send us to Europe, where we'd start again. Cops? The cops are blackmailing you and want to kill your family? Ever since you and Paulie killed that Billy kid,
The cops and Morello have been working hand in hand. The counselor, the kid's father, got where he is thanks to Morello. Morello wanted to get me to talk, and the police would then liquidate the Don. Both sides would then get what they wanted. I'm afraid the situation has changed somewhat. Where are the books, Frank? I haven't got them, Tom. You handed them over already? No. No, Tom. I'll tell you where they are if you get my wife and daughter back. We were supposed to wait here at the airport, so they must be holding them somewhere around here. Tell me after if you want. Just make sure they get out of this city alive. Fine. But you'll have to give me those books first, Frank. Sorry, but they're in case you're lying. Joo. En tiedä mikä siis. Tää, eikö se ollut toi Frankki niinku periaatteessa oli tässä jo aikaisemmin. Mut siis mä en ollut tota yhtä tappanut, ei tässä olisi pitää varmaan kaikki tappaa ensin ennen kuin toi skenaario tosta lähti käyntiin. Tää nyt on vähän niinku ikävä tilanne, kun se otti tohon savein, kun meillä on tää yksi heltti täällä jäljellä. Mut siis find Frank's family. Ja olisiko se nyt? Nyt sitten täällä. Pahoittelutko ja tää meni kyllä vähän tota niin sanotusti reisille. Ja mut toisaalta se on vähän menkään sen tavaramerkki. Jos nää nyt avautuis nää ovet täältä. Ei. Painkiller sit ois kans ihan jees. Piru kun piti mennä ottaa ne silloin heti. Nyt ois ollut tarvetta. Frank's family. Eli ne on siis ilmeisesti, eiköshän niin sanonut, niin täällä alueella. Siellä juoksee joku. Kuka sä oot? Who are you? Stop right there! Kuka sä oot? Okei, saat viu. Ja asetaistelussa me nyt ei tällä heltillä ja tällä asemäärällä pärjätä tai panosmäärällä, joten tää on meidän ase. Okei, tää on niinku, mistä te ilmestyitte? Wow! Aika epic shit. Tää niin onhan multa itseasiassa toi haulikko. Haulikos kyllä panoksia 14, mutta tosiaan tää heltti nyt teko oikein. Okei. Pitääks mun seurata tota? Olisiko se juttu? Frank Tadbeer. No jaha!